Assoi Kangasalan vikla, meille koti kirkas Lehtikuusen tieksi. Täällä onnellisuus piilee. Tervetuloa, tervetuloa nauttimaan tästä polusta. Assoi Kangasalan vikla, koti joka ikuiseksi jää. Rauhallinen sijainti. Tampereen rajalla tämä talo on täydellisen remontin kokenut. Löytyy uusitut kylpyhuoneet, keittiöt, astian, pestian, pessukoneelle ja autopaikat sähkölatauksella sekä viihtyisä piha vieressä vilisee lasten päiväkotikin. Täällä ihmisen hyvä elää on. Täällä ihmisen hyvä